합니다. No niin, Pottu, mitkä fiilikset? Ihan hyvä, että on joo. Täällä on paljon... Paljon porukkaa. Kyllä, kyllä. Näin se menee. Ryysistä on. Ei siellä pitkään varmaan ole. Niin. Kyllä. Siinä on Aaro tyylikkäänä. On, tosi. Mitkä sun illan fiilikset? Illan fiilikset on ihan... Jees. Pitäis vielä ehtiä tuonne saliin, pitää ehtiä kato pansku. Se on jossain piilossa. Okei. Okay. Ja ampurulla meni siinä. Eiköhän tätä kohta jopa puu. Elähän nytte poika. Vielä on paljon. Poika, poika. Kumpikas meistä se vanha? Missä se pohtuu? Siellä pitää. Joo joo. Lähän rupia poika. Näin. Siitä on hyvä paikka! Miten voi lähteä vapaasti? Come on!